Niin, mulla on tässä tämmönen korttitalokirja. Kirjoittanut Brian Berg. Täällä on kaikki tämmösiä kuvia. Kaikkea täällä on. Täällä on tämmösiä. Olen itsekin tehnyt jotain näistä. Siinä on tosi hieno ja iso stadiumi. Ja tässä on todella vaikea tämmöinen korttitalo. Tosi vaikea. En ole ikinä edes yrittänytkään. Tommonen. Aika hieno, kun tuossa on kaikki vapaata ässiä. On tämmönen iso kakku tai tämmönen, missä on tarjotin. Se on. No siinä on semmoinen korkea torni. Olen itsekin tehnyt muuta. Noin. Tässä näkyy, kuinka paljon se kestää painoa, eli yhden kirjan. Tässä on Empire State Building, joka on tosi korkea ja iso New Yorkissa. Tosi hieno. En ole ikinä tehnyt. Ja tossa on kirjan viimeinen työ ja ehkä melkein vaikeinkin. Seisoo kahden tommosen kapean tornin varassa. Näkyy. Eli kannattaa ostaa tämmönen kirja, jos tykkää tehdä korttitaloja. Tää maksaa, minä ostin Book Plusasta. Maksoi noin 15 € suunnilleen. Tää ei kovin kallis. Kannattaa ostaa, jos on kiinnostunut. Näkemiin.